jatkoa hieman edelliseen videoon. Terve karismaattisuus vastaan epäterve karismaattisuus. No, terve karismaattisuus on Jeesus-keskeistä, koska Uuden testamentin mukaan Pyhä Henki aina korottaa Jeesusta. Terve karismaattisuus on raamattukeskeistä, se pyrkii raamatun sanalla ensisijaisesti tutkimaan ja koettelemaan kaikki ilmiöt, joita esiintyy tässä karismaattisen kristillisyyden piirissä, ja pitämään ne, jotka ovat Jumalasta. Se on rukouskeskeistä ja nimenomaan se pyrkii rukouksessa siihen, että tajuaa yhä selvemmin Jumalan tahdon ja johdatuksen. Se korostaa Jeesuksen takaisintulon läheisyyttä. Se korostaa lähetystyö ja evankelioinnin merkitystä ja sitä, että ihan tavallisetkin uskovaiset on kutsuttu Jeesuksen todistajiksi. Ja se ennen kaikkea haluaa uskovien täyttyvän Pyhällä Hengellä siitä syystä, että käyttämällä sitä oikein evankeliointi, opetusvapsauttamiseen, seurakuntien vahvistamiseen ja niin edelleen, lähetystyön tukemiseen, se voi omalta osaltaan jouduttaa Jeesuksen toista tulemista. Se korostaa sitä, että henkikastetunkin kristityn on valvottava vaellusta ja tarvittaessa, jos hän huomaa langenneensa jollain elämän alueella syntiin, niin tehtävä parannus. Korostaa sitä, että henkikastetutkin kristityt ovat vajavaisia astioita, joskin Jumalan käytössä. Hekin voivat ihan vilpittömästi olla väärässä. Hekin voivat valitettavasti langeta syntiin. Heistä ei tule täydellisiä eikä synnittömiä, siis siinä mielessä synnittömiä, että eivät voisi langeta syntiin, eivätkä voisi olla kiusauksissa tai sitten sielun vihollisen painostamina joskus. Eli heidän tulee valvoa ja tarkata vaellustaan. Terve karismaattisuus ei koskaan koroita ketään sananjulistajaa tai muuta hengellisen työn tekijää tai yksittäistä maallikkokristittyä Jumalan rinnalle. Se aina korostaa sitä, että Jeesus on se, joka täyttää Pyhällä Hengellä silloin, kun hyväksi näkee. Ja jos ja kun hän lähettää herätyksen, niin meidän on oltava kiitollisia siitä hänelle, eikä meidän tule henkilöidä herätystä kenenkään uskovaisen tai kristillisen yhteisön ympärille. Terve karismaattisuus ei korosta tunnekokemuksia tärkeimpänä asiana uskon elämässä, vaan Jeesuksen vilpitöntä ja uskollista seuraamista. Terve karismaattisuus on myös opillisesti terve. Se välttää lankeamasta esimerkiksi tähän epäraamatulliseen Jeesus yksin oppiin tai ylikorostamasta Pyhää Henkeä tai kuulemasta, että on jonkinlaisia superapostoleita ja superprofeettoja, jotka ovat aivan täydellisiä, jotka eivät koskaan voi erehtyä missään, jotka ovat Jumalasta seuraavia, joita pitää aina sokeasti, orjallisesti totella, ikään kuin he olisivat Jumalia. Epäterve karismaattisuus taas murentaa raamatun armovaltaa keskittymällä näihin näkyihin, sisäisiin sanoihin, ilmestyksiin ja uniin, ja kieltäytymällä koettelemasta niitä Jumalan sanan tutkimisella ja rukouksella. Epäterve karismaattisuus lisää asioita Jumalan sanaan, ja sitten jos hengellisesti raittiit ja terveesti karismaattiset kristityt ojentavat rakkaudellisesti, veljellisesti, sisareellisesti ja rakentavasti näitä epäterveeseen karismaattisuuteen liikkuvia kristittyjä, niin varsin monet heistä, varsinkin sananjulistajat, sitten syyttävät näitä hengellisesti terveitä karismaattisia uskoveljiään ja sisariaan joko heikkouskoisuudesta tai uskonnollisuudesta. Ja sitten astetta vakavampi syytös on se, että he olisivat vastustamassa Jumalan viimeisintä liikehdintää, ja kaikkein karkeimpia ja räikeimpiä syytöksiä ovat syytökset Jumalan pilkasta, tai ihan tarkemmin sanottuna Pyhän Hengen pilkasta.
Ja sitten epäterve karismaattisuus esimerkiksi voi reagoida sillä tavalla, jos joku kristitty, joka on hengellisesti raitis, tutkija koettelee profetiaksi sanotun sanoman, joka on ladattu jollekin tai kirjoitettu jollekin kristilliselle internetsivustolle ja poistaa sen Raamatun vastaisena, niin epäterveeseen karismaattisuuteen langennut kristitty saattaa syyttää tällaista uskonveljää tai sisarta Jumalan pilkasta tai Jumalan vastustamisesta tai uskonnollisuudesta, mikä on hyvin ikävä ilmiö. Epäterve karismaattisuus korostaa paljon ääntä ja meteliä, tunnekokemuksia ylistyksessä. Lähinnä se on sitten mittarina, että miten ulkonaisesti näyttävää, äänekästä ja pitkäkestoista se on, ei se, mitä hedelmää se saa aikaan. Ja korostaa tosiaan tätä kaatumista rukoustilaisuuksissa tai lattialla kieriskelyä ja niin edelleen, ikään kuin ne olisivat tärkeämpiä asioita, eikä se, mitä hedelmää, erityisesti pitkäaikaista hedelmää, tämä rukoiltavana oleminen kantaa sitten kristityn uskon elämässä. Ja epäterve karismaattisuus helposti johtaa ylihengellisyyteen, sielullisuuteen, erilaisiin valitettaviin lankeemuksiin, olivatpa ne sitten tunne-elämän taholla tai sukupuolisuudessa tai muualla tapahtuvia. Ja sitten myöskin leimaa terveenkin karismaattisuuden, varsinkin sessationistien parissa, erityisesti jyrkkien sessationistien parissa, jotka kokonaan kieltävät sen mahdollisuudenkin, että oikea Pyhän Hengen nämä merkkilahjat, kuten kielillä puhuminen ja profetia, voivat ja voisivat yleensäkään toimia uskovien parissa tänä päivänä. Ja sitten suunnilleen kaikki karismaattisuus laitetaan yhteen, kimputetaan käsitteen karismaattinen kaaos alle. Kaikki karismaattisuus ei ole kaaosta. Olen ollut erinäisissä karismaattisissa kokouksissa ja rukoushetkissä, jotka minun mielestäni ovat olleet hengellisesti terveitä, jossa myöskin ollaan välillä ihan suoraan sanottu ääneen, että pitää tutkia ja koetella sitten nämä sanomat, joita joku sisar tai veli on siellä saanut. Ja olen myöskin ollut semmoisessa tilaisuuksessa, jossa meno on ollut villimpää. Tosin ei ole ollut kovin paljon näissä. Ja kahdessa David Herzogin kokouksessa olen ollut ihan paikan päällä vajaat 3 vuotta sitten. Eli toivottavasti tämä nyt on joillekin teistä mahdollisista katsojista hengelliseksi rakennukseksi. Jumalan siunausta, rauhaa, varjelusta, johdatusta ja viisautta teille kaikille. Ja siunattua kesää sinne kotisukuneen. Niin, yksi asia, jonka vielä haluaisin mainita ennen kuin lopetan tämän videon. Eli se, että epäterve karismaattisuus voi ylikorostaa esimerkiksi kielillä puhumista, voi jopa väittää, että jos ihminen ei ole puhunut kielellä, hän ei todellakaan voi olla täyttynyt Pyhällä Hengellä. Itse uskon, että joissain tapauksissa ihminen voi olla täyttynyt Pyhällä Hengellä, vaikka hän ei kielellä puhukaan. Erityisesti jos hänellä on palava ja jatkuva tuska sieluista ja halu pyhittyä, muuttua enemmän Jumalan kaltaiseksi ja iloisesti antautua Jumalan käyttöön ja tahtoon ja johdatukseen, mitä ne sitten kulloinkin ovat hänen kohdallaan. Näkemiin ja kuulemiin.